Jo vuosia sitten törmättiin tähän tämmöiseen ilmiöön, että lapsi saattaa esimerkiksi isän luona käyttäytyä nätisti, ja sitten kun se tulee kotiin, äidin luona sitten alkaa kiukuttelemaan. On hirveän hankala. Tai sitten se on koulussa hankala ja kotona käyttäytyy nätisti. Tai sitten se on päinvastoin. Mummilla käyttäytyy ihmisiksi, mutta sitten jossain muualla taas ei. Ja me ruvettiin kutsumaan tätä niin kuin kahden talon syndroomaksi. Kahden talon. Kato, niin kuin kaksi eri ikään kuin miljöötä hoitaa samaa lasta. Ja jos se lapsi käyttäytyy nätimmin miljöissä A kuin miljöissä B, mikä tahansa se on, niin silloinhan näiden kahden miljön välille syntyy jännite, jossa meillä se kyllä käyttäytyy nätisti, eli me ollaan vähän niin kuin parempia kasvattajia. Minun luona se käyttäytyy ihan hirveän huonosti. Sitten tämä on tämmöinen inhottava jännite, koska sitten se, kenen luona se käyttäytyy huonommin se lapsi, niin sit se on tosi onneton, että minkä ihmeen takia se lapsi käyttäytyy tuolla hyvin, että mitä vikaa mussa on, kerran noin pärjää sen kanssa. Ja tämä kahden talon syndrooma on semmoinen, mihin mielellään vähän keksisi jotain ratkaisuja. Ja yksi hauska ratkaisu, minkä mä kuulin jo vuosia sitten, mun mielestä se oli vaan niin jotenkin nerokas idea. Joku perheterapeutti kertoi, että oli tämmöinen lapsi justiin, joka tuli, oliko se nyt isän luo tai äidin luokse, niin sitten kun se vanhemmat oli eronneet. Ja kun lapsi tuli sinne äidin luo, niin se oli aina niin hankala, ja en mä tiedä, onko se raivareita vai mitä sitten, minkälaista käytöspulmaa ja huono tuulisuutta. Ja sittenhän tuommoisessa tilanteessa on se vaara, että sitä äiti sanoo, et mene enää sinne isän luo, koska sä oot niin huono. Siellä on jotain vikaa siellä isän luona. Siellä sä ahdistut varmaan siellä. Tulee tämmöisiä inhottavia niin kuin konflikteja sen takia, että se lapsi käyttäytyy yhdessä paikkaa nätimmin kuin toisessa. Niin tämä perheterapeutti oli sitten sua sanonut, että juu, tämä ongelma johtuu siitä, että se lapsi ei ole vielä niin kuin rantautunut kotiin, että sen pitää saada aikaa rantautua. Että kun se tulee sieltä yhdestä miljööstä, niin siinä on siirtymävaihe. Ja sitä siirtymävaihetta pitää kunnioittaa. Niin sitten ne keksi semmoisen hatun. Tämä on hattutemppu. Mä oon tätä hattutemppua sitä aina välillä suositellut. Se on niin kuin isän hattu. Kun sä meet isän luokse, niin sä laitat se isän hatun päähän. Sitten sä käytät sitä siellä isän luona tai et käytä, mutta se on se isän luona oleva hattu. Kun sä tuut kotiin takaisin sun äidin luokse, niin sä pidät sitä isän hattua niin kauan päässä, kunnes sun ruumis ja sielu ja äly ja käyttäytyminen, kunnes sitä koko henkilö on astunut tähän miljööseen, tähän takaisin, tullut takaisin kotiin A. kodista B, niin se oli aika kiva idea, ja silloin se niin kuin kunnioittaa sitä, että pitäisikö sinun laittaa vielä vähäksi aikaa se iskähattu päähän, että sä et ole vielä ihan niin kuin rantautumismenetelmä. No, en sano, että tämä nyt ratkaisee kaikki ongelmat, mutta se niin kuin ehkä antaisi meidät pikkasen miettiä, että mitä semmoista sympaattista ymmärrystä voitaisiin saada siihen, että lasten on niin vaikea siirtyä. Ne voi tykätä molemmista, on kiva olla kotona ja on kiva olla koulussa, mutta siirtyminen on niin vaikea sille lapselle, että jos tätä siirtymistä voisi pikkasen auttaa tämmöisen hattutempun avulla, niin sekin voisi olla aika kiva idea ainakin kokeilla. Ja samaan syssyn, samaan hengenvetoon voisi sitten ruveta myös puhumaan tästä, että miten se siirtyminen tapahtuu, että on siitä hauska tarina, jos sopii kertoa tarinoita täällä videolla, niin oli semmoinen äiti, joka reagoi aina negatiivisesti, kun hänelle sanottiin, että täällä päiväkodissa nyt on niin kuin mennyt oikein hienosti. Sinulla voit olla ylpeä, sinun lapsesi on käyttäytynyt nätisti ja osannut olla ihmisiksi, ei ole kiroillut ja en tiedä mitä ne kehuu, mutta ne halusi aina kehua. Heillä oli semmoinen tyyli. Tämä on sieltä Muksuopin tyyssijoilta. Heillä oli semmoinen tyyli, että he aina mielellään kehuivat. Niin kuin lapsen kuule,
Lapsi seuraa tätä keskustelua ja minua kehutaan tässä siirtymätilanteessa. Siirtymätilanteen kehut voi olla aika tärkeä asia lapselle. No joka tapauksessa ongelma oli siinä, että aina kun lasta kehuttiin äidille, niin äiti vähän niin kuin suutahti. Ja sanoi, miksi te voi olla tommonen kotonakin? No niin kuin tavallaan vihainen sille lapselle siitä, että se oli käyttäytynyt ihmisiksi siellä päiväkodissa, mutta ei minun luona. Se on henkilökohtainen loukkaus minua kohtaan, plus se aiheuttaa minulle huonon valon, ikään kuin noin olisi parempia kasvattajia kuin minä. Inhottava jännitteinen tilanne, jolloin ruvettiin miettimään, että miten tämmöisissä voisi jotenkin helpottaa sitä siirtymistä, miten vanhempien olisi hyvä reagoida. Ja sitten päätettiin, että koulutetaan vanhempia. Mäkin olin pitämässä jotain vanhempani iltoa, mutta meillä oli ihan semmoinen niin kuin treeni, että vanhempia harjoitettiin. Niille sanottiin, että meillä on tämmöinen systeemi, että me aina kehutaan vähän tällaista, kun te tulette hakemaan. Mutta se on kauhean tärkeää, että vanhemmat sitten reagoi positiivisesti. Et ei niin kuin missään tapauksessa sano, että miksi se voi olla tuommoinen kotonakin. Miksi sinun pitää olla niin ottava kotona, kun sinä olet niin netisti täällä? Ei sellaista. Ne pitää vähän niin kuin opettaa. No sitten harjoiteltiin ja se oli niin hauska se yksi äiti, kun sit se niin kuin yritti. Sitten hänelle oli neuvottu, että sinun pitää sanoa, että hienoa ja vau. Wow, ja sinun pitää olla niin kuin positiivinen. Sitten sinun pitää vielä kysyä, että miten sinä onnistuit ja miten, vähän niin kuin uudella. Siinä pitää olla niin kuin sellainen ihastuksen ilmaisu ja sitten vähän kyselee ja sitten vielä, miten sinä osasit ja ei ole helppo. Se on vaikeaa, mutta sinä olet pystynyt. Siinä vähän antaa niin kuin positiivista palautetta vähän niin kuin enemmänkin ja sitten äiti tuli sitten, oliko se nyt ihan seuraava päivä, mutta kuitenkin ja sitten se taas sanoi, vaikka se oli kurssilla käynyt, niin taas se sanoi, että no eikö se voi olla tuolla kotonakin, vähän niin kuin viasesti. Niin sitten työntekijä Tuija, niin kuin vähän, tiedätkö, olkapäällä, kyynärpäällä vähän, mitä me opeteltiin, muistatko, mitä me opeteltiin? Sitten okei. Vau! Hyvä! Miten se jatkuu? Äiti kysyi, miten se jatkuu? Hän ei muistanut kaikkia niitä kolmea kohtaa, kun siinä oli kolme kohtaa. Mutta sitten toinen neuvo, ja nyt sanot, että se oli vaikeaa. Oli varmaan hirveän vaikeaa. Ei ollut, sama lapsi. Ja näin ne tavallaan treenasi sitä siirtymävaihetta. Että sekin voi olla aika tärkeä osa tätä. Että miten me tehdään se siirtyminen sille lapselle niin kuin helpommaksi hattutempun avulla ehkä tai tämän palautekuvion kautta, koska jos se äiti on iloinen siitä, että se lapsi on käyttäytynyt nätisti, kehuu sitä lasta, voi kun kiva kuulla, mä oon tosi iloinen, että sä oot käyttäytynyt noin nätisti tänään ja että sulla on mennyt niin hyvin ja voi et tiedäkään, miten iloiseksi äiti on siitä tullut jo. Ja varmaan meillä menee sitten kotonakin paremmin, mutta se kehu, minkä se saa sitä äidiltä, niin se voi olla yksi sellainen lisätekijä, joka lisää sitä todennäköisyyttä, että se lapsi tekee parhaansa myös kotona.